Disney ja Pixar esittävät. Sä et palaa entiselle skilpurille. Hyväksy se. Lopettaako Salama McQueen uransa? Mä päätän, milloin mä lopetan. Ensi kesänä. Jackson myrsky kuuluu uuden sukupolven teknokilpureihin. Koutulokas ottaa kolmannen voittonsa. Sä et oo yhtä nopee, mut voit olla fiksumpi. Sä tarvit mun apua, McQueen. Se ei ole ohi. Ennen kuin Salama. Mä nappaan sut, myrsky. Iskee. Uskomatonta! Kesällä 2017.